Hei, mä oon tosiaan Julia ja mä vähän kertoilen teille tänään aina, että mitä tässä meidän illassa tapahtuu. Ja nyt tässä samalla kerron, että kuten varmaan aika moni on huomannut, niin tuolla meidän lavalla on tuollainen ihana joulupukki, joka jakaa kalentereita ja jono näyttää kiertävän tuolta, niin sinne vaan jättämään vähän kirjettä joulupukille. Sitten meillä olisi seuraavaksi luvassa. Kun ensi vuonna oli näitä mahtavia kulttuuritekoja, tapahtumia, pajoja, näyttelyjä, esityksiä, mitä kaikkea aivan mahtavaa, niin ne tuo esiin meille tämmöistä paikallista luovuutta ja tekemistä, ja siellä on monenlaista makupalaa niin perinteitä rakastaville kuin uutta etsiville, ja mulla on ilo tänne toivottaa tervetulleeksi nyt kaikki kuulemaan vähän maistiaista kulttuuripääkaupunkivuoden ohjelmasta. Sieltä tulisi Nivalan kesäteatterin Lilli ja Sanna lavalle, ja nyt raikuvin aplodin toivotetaan heidät tervetulleeksi. No niin. Näköjään mikrofoni toimii. Niin, tosiaan ensi kesänä Nivalassa esitetään Tuiskula-näytelmä. Ja Tuiskula on Tiina Väkeväisen käsikirjoittama ja pohjautuu ihan historiaan. Kertoo tarinaa eräästä perheestä, joka elää Tuiskulan aikaan sekä kokee Tuiskulan tapahtumia oman elämänsä ohessa. Ja Hei kaikille! Kokeillaanpa nyt vähän teillä, näytätte niin kauheen kylmälle siellä. Niin ottakaapa ensimmäisenä semmoset kunnon raikuvat aplodit itsellenne ja älkää kaatuko. Joo, ei kuule Lili vielä, tää on mikki vapaa nyt. Hei, eli heti selvennykseksi. Tästä on jo puhuttu syksyllä, että on kauhean monimutkainen asia, että kesäteatteri Tuiskula. Kesäteatteri ei mene Tuiskulaan, vaan Tuiskula tulee kesäteatterille Katvalaan. Niin, siis tosiaan tästä näytelmästä olin tulossa kertomaan. Sanna vähän innostui. Toimintahan Tuiskulalla alkoi 1926 ja 1960-luvulle asti Tuiskulahan oli Nivalan urheilijoiden toimintatelo ja elokuvateatteritoimintaa oli siellä muun muassa ja sitten... No niin, seuraavaksi kokeillaanpa semmoista asiaa, kun kukaan muistaa semmoista slogania, kun pitää olla rippikoulu käytynä ja rokotettu ennen Tuiskulaa. Onko tuttu? Huutakaa jee! Jee! Tiedättekö mitä? Minunkin olisi pitänyt olla rippikoulu käytynä ja rokotettuna, mutta eipä vaiskaan. Minä lähdin Tuiskulaan töihin jo alle sen. No niin, tosiaan pysytäänpä tässä asiassa. Ja tosiaan tässä näytelmässä kerrotaan myös, kuinka uusi Tuiskula rakennetaan 1964. Ja Tuiskulahan meinaa palaa vuonna 1984 ja se sitten rakennetaan uudelleen. Ja sitten se jatkaa toimintaa ja siellä tosiaan... No niin, sitten taas vähän ääntä kehiin. Kuka on käynyt Tuiskulassa vetämässä kunnon hikiurheilut? Huutaa nyt, jee! Kuka on käynyt Tuiskumajalla tansseissa ja humpalla? Jee! Minä en, joo. Mutta kuka on käynyt Tuiskulassa leffateatterissa? Jee! Hei, kuka on käynyt diskolla salissa Tuiskulassa ja bändejä katsomassa? Jee! Kiitos Sanna. No, tosiaan Tuiskulassa on käynyt paljon isoja bändejä ja joitakin bändejä tulee myös tuonne meidän Tuiskulaan. Tuiskulassahan on käynyt muun muassa Metallica vuonna 1984. Joku on saattanut olla keikalla. Siellä on ollut Dingon viimeinen keikka vuonna 1986. Eppu Normaali on käynyt useamman kerran ja sitten vuonna 2021 viimeisimmän kerran. Juise Leskinen on esittänyt päätöskeikkansa 1983. Hän ei mennyt Tavastialle ja sittenhän tosiaan tuo Kääriän keikka 14.7.2023 ja silloinhan... Mutta tiedättekö mitä tapahtui, kun 90-luvun lopussa Nightwish tuli eka kerran Tuiskulaan? No sattui ole töissä silloin. Ja sitten mä menin kuuntelemaan sinne heti etusaliin ja se oli kauheet ämyrit. Ja tiedättekö, kun Tarja Turunen aloitti ja se kiekas. 2 päivää huusi korvat, että pii!
Niin. Tosiaan 2015 Ami Salmelahan osti tämän Tuiskulan ja aloitti pienen tauon jälkeen toiminnan tuolla. Ja sittenhän oli monenlaista toimintaa ja oli kääriä ja tuli uusi elokuvateatteri, mutta meidän kaikkien harminaksi Tuiskula lopetti toiminnansa 30.12.2023. No niin, meidän höpötykset on ihan justissa loppu, mutta mä oon aina halunnut tehdä tän ja nyt mä tän teen. Kun mä huudan Tuiskula, niin te huudatte jee. Ymmärretty? Jee. Minä Tuiskula, te jee. Hyvä. 1, 2, 3. Tuiskula! Jee! Tuiskula! Jee! Tuiskula! Jee! Ja vielä kerran Tuiskula! Jee! Kiitoksia, voitte antaa isot aplodit ja tervetuloa Tuiskulaan kesällä 2026!